Hei, tervetuloa takaisin päivittäiseen kielitreeniin. Tässä videossa harjoittelet 100 suomen lausetta arkeen. Nämä lauseet sopivat aloittelijoille. Sanon lauseen ja sinä toistat. Sanon jokaisen lauseen 2 kertaa. Laita tekstitykset päälle, niin ymmärrät paremmin. Oletko valmis? Hei, minun nimeni on Mika. Hei, minun nimeni on Mika. Olen alun perin Espanjasta. Olen alun perin Espanjasta. Asun nyt Suomessa. Asun nyt Suomessa. Opiskelen suomea joka päivä. Opiskelen suomea joka päivä. Kuuntelen mielelläni musiikkia. Kuuntelen mielelläni musiikkia. Työskentelen maanantaista perjantaihin. Työskentelen maanantaista perjantaihin. Ymmärrän suomea. Ymmärrän suomea. Perheeni asuu Barcelonassa. Perheeni asuu Barcelonassa. Perheeni asuu keskustassa. Perheeni asuu keskustassa. Olen kasvanut Barcelonassa. Olen kasvanut Barcelonassa. Minulla on veli ja sisko. Minulla on veli ja sisko. Veljeni on nuorempi ja siskoni on vanhempi. Veljeni on nuorempi ja siskoni on vanhempi. Veljeni on 40-vuotias. Veljeni on 40-vuotias. Veljeni työskentelee markkinoinnissa. Veljeni työskentelee markkinoinnissa. Isäni on maanviljelijä. Isäni on maanviljelijä. Isäni työskentelee joka päivä. Isäni työskentelee joka päivä. Vanhempani ovat eronneet. Vanhempani ovat eronneet. Äitini työskentelee supermarketissa. Äitini työskentelee supermarketissa. Äitini on onnellinen. Äitini on onnellinen. Isoäitini on valitettavasti kuollut. Isoäitini on valitettavasti kuollut. Isoisäni käy joka päivä torilla. Isoisäni käy joka päivä torilla. Olen asunut Suomessa 5 vuotta. Olen asunut Suomessa 5 vuotta. Minulla on paljon tavoitteita elämässä. Minulla on paljon tavoitteita elämässä. Matkustaminen on hauskaa. Matkustaminen on hauskaa. Ensi vuonna haluan tehdä maailman ympäri matkan. Ensi vuonna haluan tehdä maailman ympäri matkan. Haluan matkustaa Peruun, Amerikkaan ja Australiaan. Haluan matkustaa Peruun, Amerikkaan ja Australiaan.
Säästän joka päivä rahaa. Säästän joka päivä rahaa. Soitan mielelläni kitaraa. Soitan mielelläni kitaraa. Viikonloppuna tapaan ystäviäni. Viikonloppuna tapaan ystäviäni. Asun pienessä asunnossa. Asun pienessä asunnossa. Tyttöystäväni asuu suuressa asunnossa. Tyttöystäväni asuu suuressa asunnossa. Asuntoni on halpa. Asuntoni on halpa. Olemme onnellinen pari. Olemme onnellinen pari. Olemme olleet naimisissa 2 vuotta. Olemme olleet naimisissa 2 vuotta. Tyttöystäväni on raskaana. Tyttöystäväni on raskaana. Minusta tulee isä. Minusta tulee isä. Minulla on paljon ystäviä Helsingissä. Minulla on paljon ystäviä Helsingissä. Katson mielelläni kauhuelokuvia. Katson mielelläni kauhuelokuvia. En pidä lautapeleistä. En pidä lautapeleistä. Joka keskiviikko pelaan koripalloa. Joka keskiviikko pelaan koripalloa. Joka sunnuntai menen kirkkoon. Joka sunnuntai menen kirkkoon. Kerran vuodessa hiihdän. Kerran vuodessa hiihdän. Kastelen joka päivä kasvejani. Kastelen joka päivä kasvejani. Minulla on paljon ystäviä Helsingissä. Vietän mielelläni aikaa ystävieni kanssa. Vietän mielelläni aikaa ystävieni kanssa. Joskus menen juhlimaan. Joskus menen juhlimaan. Mutta mieluiten olen kotona. Mutta mieluiten olen kotona. Työni on joskus stressaavaa. Työni on joskus stressaavaa. Joskus olen väsynyt. Joskus olen väsynyt. Mutta työni on mukavaa. Mutta työni on mukavaa. Työskentelen mielelläni ihmisten kanssa. Työskentelen mielelläni ihmisten kanssa. Oppilaani ovat fiksuja. Oppilaani ovat fiksuja. Nousen joka päivä kello 6. Nousen joka päivä kello 6. Syön aamiaista joka aamu. Syön aamiaista joka aamu. Aamulla syön leipää ja juon kahvia. Aamulla syön leipää ja juon kahvia. Kehoni on terve. Kehoni on terve.
En polta savukkeita. En polta savukkeita. Juon vain vähän alkoholia. Juon vain vähän alkoholia. Syön paljon hedelmiä ja vihanneksia. Syön paljon hedelmiä ja vihanneksia. Kirjoitan joka päivä 5 suomen lausetta. Kirjoitan joka päivä 5 suomen lausetta. Silloin tunnen itseni virkeämmäksi. Silloin tunnen itseni virkeämmäksi. Illalla menen nukkumaan. Illalla menen nukkumaan. Sänkyni on mukava. Sänkyni on mukava. Rakastan nukkumista. Rakastan nukkumista. Öisin minulla on paljon unia. Öisin minulla on paljon unia. Tänään on kylmä. Tänään on kylmä. Tänään taivas on harmaa. Tänään taivas on harmaa. Tänään sää on vaihteleva. Tänään sää on vaihteleva. Avaan ikkunan. Avaan ikkunan. Eilen aurinko paistoi. Eilen aurinko paistoi. Huomenna sataa. Huomenna sataa. Minulla on nälkä. Minulla on nälkä. Katson puhelintani. Katson puhelintani. Ajattelen perhettäni. Ajattelen perhettäni. Ikävöin perhettäni. Ikävöin perhettäni. Kuuntelen musiikkia taustalla. Kuuntelen musiikkia taustalla. Musiikki rauhoittaa minua. Musiikki rauhoittaa minua. Joskus olen mietteliäs. Joskus olen mietteliäs. Joskus olen hyvin motivoitunut. Joskus olen hyvin motivoitunut. Tänään olen hyvällä tuulella. Tänään olen hyvällä tuulella. Eilen olin surullinen. Eilen olin surullinen. Minulla oli ihana lapsuus. Minulla oli ihana lapsuus. Rakastan pyöräillä. Rakastan pyöräillä. Menen mielelläni kaupunkiin ostoksille. Menen mielelläni kaupunkiin ostoksille. En pidä siitä, kun kaupunki on täynnä. En pidä siitä, kun kaupunki on täynnä. Puhun joka päivä suomea kaupungilla. Puhun joka päivä suomea kaupungilla. Käyn kielikurssilla.
Käyn kielikurssilla. Juon aamuisin mielelläni teetä. Juon aamuisin mielelläni teetä. Matkustan usein metrolla. Matkustan usein metrolla. Joskus myöhästyn. Joskus myöhästyn. Odotan pysäkillä. Odotan pysäkillä. Ostan mielelläni tuoretta leipää. Ostan mielelläni tuoretta leipää. Soitan ystävälle. Soitan ystävälle. Kirjoitan lyhyen viestin. Kirjoitan lyhyen viestin. En ymmärrä kaikkea heti. En ymmärrä kaikkea heti. Kysyn vielä kerran. Kysyn vielä kerran. Teen muistiinpanoja. Teen muistiinpanoja. Suunnittelen seuraavan päiväni. Suunnittelen seuraavan päiväni. Hienoa työtä ja kiitos, että puhuit loppuun asti. Tänään harjoittelit monta tärkeää suomen lausetta ja puhuit aktiivisesti. Näin varmistat, että olet joka päivä itse varmempi. Jos video auttoi sinua, anna sille tykkäys. Kirjoita myös kommentti ja kerro, mitkä lauseet olivat helpot tai vaikeat. Tilaa kanava, niin voimme jatkaa suomen harjoittelua yhdessä. Nähdään seuraavassa videossa. Pysy mukana.